Miten se biisen yleensä pärätä? Kyllä se lähtikin. Alla läksi jokin. Menti Maija. Boom boom boom. Lag lag lag. This is explosive arrow squad. Mikä se teissä oli jo? Meijä. Meijä olemme. Kuskikin kakasin. Oh, yks on all, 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 all. Kus. Ei sama see. See korterite pool. Maas. Lol. This is explosive arrow squad. Get away from the area. Lol. Mä hakan ne zombisit nekittimään. Mitä ei se kun mä luit kerakakko? Täällä oli päris palju süüa muidu. Keegi tahab seda, mis ta nüüd on. Manjo tahab.